Community-hankkeen virtuaalisen bussimatkan viimeinen pysäkki on täällä Ilmajoella. Community-hanke järjesti keväällä 2019 Ilmajoella aurinkoenergia-illan, jossa mukana oli myös Lähdesmäki Oy. Tänään pääsemme kuulemaan, miksi Lähdesmäki Oy alun perin investoi aurinkoenergiaan. Kysymme myös, millaisia terveisiä heillä on päättäjille. Community-hankkeesta mukana ovat Etelä-Pohjanmaan energiatoimisto Thermopolis, Etelä-Pohjanmaan liitto ja mukana menossa myös energianeuvonta. Tervetuloa mukaan! Minä olen Juhana Lähdesmäki, Lähdesmäki Oy:n ja Lähdesmäki Invest Oy:n osakas ja kiinteistöpäällikkö ja myyntipäällikkö ja mitä muuta. Olen tässä nyt kertomassa tässä meidän aurinkoenergiaprojektista. Meidän yrityksen päätoimiala on huonekalujen vähittäiskauppa, eli meillä on kiinteät toimipisteet Ilmajoella ja Vaasassa ja aika isot toimipisteet. Lisäksi tuodaan maahan itse näitä kalusteita, mitä myydään, ja sitten meillä on jonkin verran kiinteistöbisnestä lisäksi. Itse asiassa tämä meidän päätoimipiste Ilmajoella, 80-luvun lopulla rakennettu yli 5000 neliön huonekalumyymälä, niin tämä on suorasähkölämmityksellä. Se tietenkin kulutus, kun oli lähes 500 000 kilowattituntia vuodessa, niin sitä alettiin miettimään jossain vaiheessa, että asialle täytyy tehdä jotain. Ja meillä oli tuossa 5 vuotta sitten hanke, jossa me muutettiin ensin kaikki sisävalaisimet ledeiksi ja sitten seuraavana vuonna kaikki ulkovalaisimet ledeiksi. Ja sitten sillä saatiin ihan kivasti kulutusta pienennettyä, ja sitten nälkä kasvaa syödessä, niin tuossa 2018 talvella alkuvuodesta alettiin kehittämään hanketta, jossa haluttiin aurinkoenergiaa hyödyntää, ja tehtiin sellainen 120 paneelin voimala keväällä 2018, ja koska se projekti meni ihan hienosti ja saatiin mielestämme hyvä hintataso aikaan, niin haluttiin tätä hyvää jakaa sitten vähän muillekin, ja aloin kehittelemään siinä sitten syksyllä 2018 ajatusta, että yhteishankinnalla hankittaisiin aurinkopaneeleja itselle lisää ja vähän muillekin. Ja siitä se ajatus lähti etenemään, ja sitten 2019 alkutalvesta niin tuli Thermopolis mukaan tähän kuvioon ja pidettiin vähän yhteistä aurinkoiltaa tuolla kunnantalolla. Ja hanke eteni ja sitten toteutui siinä 2019 alkukesästä. Aurinkoenergia-illan jälkeen tosiaan tehtiin iso tilaus. Täysrekallinen tuli paneeleita, muistaakseni niitä oli joku 480 kappaletta. Ja se toki sitten vähän viivästyi, että me itse ostettiin se 120 paneelia tähän oman voimalan laajennukseen. Ja sitten siellä oli eri kokoisia, oli yrityskohteita, tuollaista tuotantoyritystä, joka osti 60 paneelia. Sitten oli tämmöinen maansiirtoyritys, jolla on myös sitten jonkin verran tällaista erilaista metallin käsittelytoimintaa. Heille meni 30 paneelin voimala. Sitten pienin taisi olla joku 16 paneelia, meni ihan yksityistalouksille. Ja näitä oli monen kokoisia lähtiöitä mukaan. Keskimäärin varmaan sellaista 20-25 meni suurimpaan osaan. No, tuo yhteishankinnasta se oli ihan sellainen mielenkiintoinen projekti, vaikka mä siitä itse tavallaan niin kuin mitään palkkaa ottanut, mutta mun halus tavallaan niin kuin tuoda tätä hyvää asiaa esille ja olla ikään kuin paikkakunnan parhaaksi toimimassa kaikin tavoin, kun nyt muutenkin tuolla poliittisilla kentillä tulee vaikutettua, niin se oli jotenkin luontevaa lähteä tätä projektia vetämään. Tokihan se sitä omaa työaikaa jonkin verran vei siinä mutta kaiken kaikkiaan ihan positiivinen kuva jäi tästä projektista, ja voisi vaikka lähteä uudestaankin. Joo, me ollaan oltu tosi tyytyväisiä tähän voimalaan. Eli se ensimmäinen voimala, mikä meille asennettiin silloin 2018, niin siellä tuli pieni virhearviointi, 30 kilowatin inverteri, mikä on APP:n valmistama, niin
sitä ylikuormitettiin hiukan liikaa, eli sinne laitettiin vajaan 35 kilowatin edestä paneeleita siihen kytkettynä. Ja se aiheutti sen, että se vähän ylikuumeni, eli se ei koskaan tuottanut yli 25 kilowattia. Ja nyt sitten tämä toinen projekti tehtiin vähän eri lailla, eli käytettiin kahta pienempää Froniuksen inverteriä. Samalla siirrettiin sitten sinne Froniusten taakse osa niistä vanhemman voimalan paneeleista. Ja nyt ollaan päästy aika lailla hyvin tuottolukuihin. Tietenkin aina sitä odottaisi vielä parempaa hyötyä, mutta kaiken kaikkiaan meillä on käytössä siis 240 paneelia ja nimellispiikkitehona 66,6 kilowattia. 2019, kun meillä oli vasta sieltä kesäkuun alusta käytössä tämä laajennettu voimala, niin meillä oli kokonaistuotanto oli 46,43 megawattia. Ja siitä ylituotantoa jouduttiin myymään verkkoon 14,83 megawattia silloin 2019 vuonna. Ja tämä vuosi 2020, niin se on tietysti vähän parempi tuotanto, kun se oli koko alkutalvi, jolloin oli ihan aurinkoisia päiviä jo helmikuusta kivasti, niin meillä on ollut tähän elokuun loppuun mennessä kokonaistuotanto 49,62 megawattia, josta ylituotanto on nyt jo tähän mennessä syntynyt 13,7 megawattia. Et toivomuksena tietysti olisi, että tuo ylituotannon osto vielä tulisi paremmaksi se hinnoittelu, että se muuttuisi kannattavammaksi. Et siinä tapauksessa, mikäli tämä hinnoitteluperustu vielä jatkossa muuttuu, niin tullaan kyllä investoimaan vielä lisääkin paneeleita. Takaisinmaksuaikaa muistelen, että silloin kun investointia suunniteltiin, laskettiin jotain 7 vuotta. Että saattaa todellisuudessa olla, että menee sinne 8-9. Tämä on niin kuin sellainen nyrkkituntuma, en ole laskenut ihan tarkkaan. Aurinkopaneelit on sikäli järkevä kohde, että ne on niin pitkäikäisiä ja mitä pidän tosi tärkeänä, että siitä ei ole niin kuin naapureille eikä kellekään ihmisille mitään häiriötä ja haittaa. Että se on tärkeää meille, että pysyy naapurisopu kaikin tavoin hyvänä. Ja sinänsä kaikkea geovoimaa ja maalämpöä ja muuta vesi-ilmalämpöpumppua, kaikkea tällaisia mietitään eri meren kohteisiin. Ja esimerkiksi vesi-ilmalämpöpumppua todennäköisesti tullaan tulevissa rakennusprojekteissa käyttämään lämmönlähteenä sitten semmoisissa rakennuksissa, minne se sopii. No, mä pidän tärkeänä, että joka tällaista hankintaa suunnittelee, niin kannattaa perehtyä siihen hinnoitteluun, että mitä nämä maksaa. Ei suinpäin heti uskoa ensimmäistä ovelta ovelle kauppiasta, joka tulee tarjoamaan. Tästä on ikäviä esimerkkejä, että on lähes 3-kertaisia hintoja maksettu voimaloista, ja silloinhan se takaisinmaksuaika tietenkin venyy kohtuuttoman pitkäksi 20-30 vuoteen, niin silloinhan tässä ei ole mitään järkeä. Eli kilpailuttaa ja kysellään vähän kokemuksia näistä toimittajista tai asentajista, että varmasti saa sellaisen toimijan yhteistyökumppaniksi, joka hoitaa sen homman kunnialla maaliin. Aika moni yrittäjä ja jopa yksityishenkilö innostunut näistä aurinkopaneeleista, kun on nähnyt, että niitä on tähän näkyville paikoille ilmestynyt. Tässä Siltalan alueella on meillä kahdella muullakin yrittäjällä on paneelit niin yritystensä kuin kotiensakin katolla. Ja tässä oli kaiken kaikkiaan ihan pelkästään tässä meidän yhteishankinnassakin niin toistakymmentä kohdetta loppuviimeksi, joihin näitä saatiin asennettua. Meillä on tässä samalla alueella ihan kadun toisella puolella ja parin sadan metrin etäisyydellä useampia kiinteistöjä, jotka on toki pienempiä käyttökohteita, että ainakaan nyt näillä energiahinnoilla ja paneelihinnoilla niihin ei ole erillisiä järjestelmiä järkevää taloudellisesti asentaa, mutta valtiovallalta odotettaisiin sellaista, että helpotetaan sitä omien siirtoverkkojen rakentamista, että voitaisiin vetää maakaapelilla esimerkiksi naapurikiinteistölle.
ja käyttää se ylituotanto itse, jolloin sitä ei tarvitsisi myydä verkkoon. Et nykyiselläänhän se aiheuttaa kaikenlaisia siirtomaksuja ja sähköverojen maksua, mikäli omissa muissa kiinteistöissä haluaa käyttää sitä ylituotantoa, ja se ei tunnu järkevältä. Kun nyt kuitenkin yhteiskunta haluaisi, että tätä uusiutuvaa energiaa lisätään, niin siihen helpotuksia, niin varmasti tulee lisää investointeja.